Oikein mukavaa matkaa ja nauttikaapa tästä. 29 Karmann Ghia tyyppi 34 Volkswagen, vähän erilaista Karmann Ghiaa, mutta upeaa sellaista. Vuosi 61, Sami Uhonen Hirvensalmi. Numero 30 Rover P5 Mark 3 kolmenitrasella koneella Nils Kirkestedt Elimäeltä. Auton vuosimalli oli 61. Ja sitten taas oikein hattuasustetta myöten teemalla mennään, eli Chrysler New Yorker. Pauli Viinanen vuosimalli autolla 61, auto tulee Kausalasta ja en tiedä onko tuo ihan vielä se 5 gallona hattu, mutta kyllä siihenkin mahtuu. Tyyliä. 33 Fiat 1104 Van 103H/2340. Ihan noista kaikista en osaa enempää kertoa, mutta Vanihan tarkoittaa sitä, että enemmän vähän tommonen tavarakuljetuksia tarkoitettu malli. Parikkalasta Arto Syrjäläinen oli tuossa kuljettajana. 34 Skoda Octavia, vuosimalli 62 Matti Hirvi ja Lappeenranta. Ja siellä on sitten ajan mukaista rekvisiittaa